Joo. Tässä lähti vaahteraa, haapaa, jos jonkinlaista rytöpuuta pensaiden mukana. Et siitä tuli peräkärry ihan täyteen. Joutui palastelemaan ja tuohon vielä jää oksistoa maahan. Että ilmeisesti syksyllä tullaan, kun lehdet on lähtenyt mahdollisesti sopivasti, mitenkäs sitten soitaan. Täällä on miespalvelu, että gmail.com jatketaan 15.8. hommia ruohonleikkuulle. Se on moro. Ollaan yhteyksissä sähköpostilla. Lämpötila on varmaan jo yli 25.